Tervehdys rakkaat katselijat ja tervetuloa 11. Final Fantasy 13 Let's Play eli pelataan sarjan osan pariin, jossa ollaan jännittäviin paikkoihin jääty palun polumin suurkaupungin kaduille, kun lesiit täällä yrittävät selvitä taistellakseen seuraavaan päivään. Hope on, niin kuin tässä kertausruudussa käydään läpi, niin hän on yrittänyt pistää Snowin päiviltä, mutta Snowi sitten kuitenkin loppujen lopuksi päätyy pelastamaan Hopein, koska tuommoinen räjähdys pisti paikkoja muusiksi. Ja sitten täällä uusi tuttavuus joukkueessa Fang ja Lightning, sitten nämä rouvat pistävät Saikomin joukkoja poikki ja pinoon. Olikos meillä CP tuli kaikki käytetty, oliko paradigmat järkevällä tasolla? Meillähän puuttuu täältä. Pitäisikö meidän laittaa semmonenkin tänne kuin Sabotööri ja Rävätseri, koska Sabotööri on niin kuin noitten chain-bonuksien hommaamisessa lähes yhtäkin hyvä kuin Rävätseri, niin tämä Undermine, niin se on vähän niin kuin olisi toi Dual Cast, eli kaksi Rävätseriä. Niin siitä voi olla hyötyä siinä, kun yritetään saada stakkeroitua sitten jotakin vihollisia. Ja senkin on miettinyt, että olisikohan sellainenkin hauska olemassa, missä on kaksi kommandoa, kun nämä on kuitenkin molemmat on tosi hyviä strengthiltänsä, kuten näette täältä, niin täällä on jopa parempi strengthi on alkajaisiksi jo tällä meidän Lightningilla. Niin katsotaanpa, minkälaista lämää tämä Double Trouble meillä saa aikaan näille meidän Saikomin sotilaille. Vai onko nämä jopa Guardian Corpsin joukkoja? Ainakin siellä aika kivasti poikki ja pinoon näyttää tosiaan menevän. Bombardier, siellä pikkusen voimakkaampi vihollinen, niin mitäköhän hän tykkää tästä meidän kaksoiskommando-porukasta. Tokikaan noita chain-bonuksia ei saa kahdella kommandolla, mutta hyökkäysvoima on sitten ihan jotakin muuta. Ainakin toi aika, mitä siinä ajatellaan, että pitäisi kestää, niin aika hyvin. Katsotaan, miten se onnistuu tällaista myrssäriä vastaan, mikä täältä tulee. Tätä vastaan melkein ehkä kannattaisi ottaa toi Undermine niin, että saadaan sen chain-bonus kasvamaan ihan kivasti tästä. Jaa, näköjään pystyy pistämään meiltä pois noita ilkeästi noita ATP, kun ollaan valittu tuolta jo hyökkäyksiä, niin se ottaa aina yhden hyökkäyksen pois tuolta ATP-mittari. Jaa, jännä juttu kyllä. No, aika nopeasti sekin siitä menehtyi, sitten tuolta saadaan näköjään uusi samanmoinen taistelu. Siellä on joku kaveri vierellä jo valmiiksi, jota taas tämä miekkasankari täältä. Oho, näköjään peli halusi, että Orioni otetaan pois päiviltä aluksi. No, kyllä se nyt käy. Ehkä. Tullaan sitten sentinelli päälle, jos ei.
jos ei näytä hyvältä. Lightning ainakin näyttäisi olevan aika... Ja täällä päätti peli sitten, että tuota, niin ruvetaankin sitten tätä Psycho Seven Scavengeria sitten tuota niin virhailemaan. No kyllä se käy aivan hyvin. Pitäisi vaan varmaan katsoa vähän enemmän, että mitä tämä peli nyt oikeasti täällä välillä tekee valintoja ihan meidän puolestamme. Orionia me ei Stackeriin keritä saada. Tai oikeastaan vaan tuota Chainin mittaria nostaa, että saadaan tehtyä sille enemmän vahinkoa, mutta tuota muuten ei aivan hirveästi Stackeriä ole. Lupa toivoa. Guy Bolke. Onko se minkälainen ase se on? Okei, sillä strength ja magic on huonompia, mutta improved counter. No se on hyvä, jos haluaa pitää sentinellinä tätä fängiä, mutta en halua pitää. Haluan pitää kommandona tai sabotöörinä häntä. Niin, ja nyt päästään itse asiassa tällaisen behemothin kimppuun, joka aika ärsyttävästi kyllä otetaan tuosta saman tien toi Undermine, niin saadaan sille slowi päälle. Lodestar Behemoth, niin sillä on niin korkealaatuinen ärsyttävästi toi stakkerimittari, että sitä me ei kyllä varmastikaan saada täytettyä sinne. Mikähän sillä on, onkohan sillä 500 jopa toi. Toisen tuota niin stakkerimittari. Sinne lensi fängi. Parannetaan vähän välillä. Sitten tässä Burnia vaan päälle, niin saadaan pikkusen vielä nostettua sen tota chain bonusta, että saadaan se ainakin tuon puoleen väliin asti, jos ei nyt muuta. Nimittäin tällä on sellainen ominaisuus tällä behemothilla, että se nousee takajaloillensa seisomaan. Ensimmäinen behemothi, mikä tekee sillä lailla. Ja tuota niin siinä vaiheessa se menettää kaikki noi stakkerimittarissa olevat tuota lukemat. Ja tuota niin joudutaan aloittaa alusta se stakkerimittarin kerryttäminen. Onneksi se aika kivasti sitten tuota niin rupeaa olemaan jo muuten aika tuota tuolla. Oho, siellä on Lightning jo melkein manan majoilla. Fängi kanssa kiinnitäisi tässä pikkusen tällaista lepiä, kun saadaan parannettua. Sen jälkeen vaan täysi attäkki päälle täältä vaan. Melkein stackerin kerkeää uudestaan kerätä päälle, mutta ei taida kuitenkaan. Noin, sieltä tipahti. Aika surkiaa. Olisi pitänyt paljon enemmän saada tuota lämää tehtyä siihen tuossa siinä vaiheessa, kun se oli vielä neljällä jalalla. No, tuo on vähän tommosia yhdenlaisia. Ja tässähän on tietenkin sekin, että toi Snowvin ryökäles vei meiltä kaksi power wristbandia, niin Fangi olisi huomattavasti voimakkaampi tai Lightningi, kumpaan nyt haluakin kommandona käyttää tässä vaiheessa, niin jos ei se Snowvi olisi niitä vienyt. Ja voi hyvinkin olla, että se pitää niitä jo tuota, vielä seuraavan chapterinkin päällä, kun me ei päästä Snowvia oikein kauheasti liikuttelemaan tässä enää. Lightning rupeaa täällä jo kantamaan huolta kavereistaan, että onkohan ne jäänyt kiinni, mutta sitten miettii, että ehkäpä siitä olisi ollut kuulutus täällä ympäri palun polumia, jos tuota heidät olisi kiinni saatu.
Ja kun Fängi miettii, että mitä pässejä nämä on nämä kokuinin ihmiset, jotka haluaa älyttömästi näitä pulsille siitä hengiltä täällä vaikka niin kuin omien ystäviensä kustannuksella puhdistuksen muodossa, niin Lightning yrittää sanoa, että no joo, että nämä ihmiset on koko elämänsä ajatellut, että lesiit pitää nirhata. Niin Fängi paljastaa, että siellä pulsessa on ihan samanlaiset opetukset, että siellä ajatellaan, että kokuuni sitten taas on tällainen niin kuin käärmeiden pesä, joka pitää tuhota sieltä taivaalta. Että ne hyökkää sieltä hetkenä minä hyvänsä, että tässä on nyt niin kuin puolin ja toisin jonkinlaista propagandaa rakennettu. Ja nyt kun sitten Fängi, joka on pulsesta kotoisin, ja Lightning, joka on kokuunilainen, niin he sitten tässä selviääkin, että ne on ihan tavallisia ihmisiä vaan. Että ainoastaan toi Lesin fokustehtävä niin on semmoinen, mikä sitten heitä niin kuin ajaa toisiaan vastaan oikeastaan. Mutta toisaalta tässä onkin nyt molemmat on pulsille siitä, niin kuin Lightningin sanookin. Mutta Fängi ei ilmeisestikään näe nyt niin kuin mitään muuta järkevää tämmöistä niin kuin kohdetta tässä toiminnassaan kuin sen, että pitäisi saada se täytettyä se fokus. Koska sieltä kuitenkin sieltä kristallivankilastakin voi vapautua sitten vapaana ihmisenä, että ei oo sitten se lesi enää siinä vaiheessa, kun sieltä kristallista vapautuu. Mutta hän ei muista, mikä hänen alkuperäinen fokuksensa oli siinä vaiheessa, kun hän on kristalliksi muuttunut ja sitten herännyt myöhemmin täältä kokuunista. Mutta tässähän hänellä on hänen lopullinen motiivinsa, eli hän huolehtii enemmän Vanillen kuin itsensä puolesta, ja tässä niin kuin hän sanoo, että hän jopa taivaan repii alas, jos se voi pelastaa Vanillen tuolta Sithi-kohtalolta. Ja tässä niin kuin ensimmäiset osviitat saattaisi niin kuin olla siitä, että okei, on kyllä vahva side on kyllä näillä naisilla, Fängillä ja Vanillella. Kun Fängi ihan omaa etuansa kaihtaen suorastaan, niin on valmis sitten vaikka sen kokuunin tiputtamaan, että kuhan ei tuollaiseksi mielettömäksi zombiksi sitten rupea Vanille. Helppoa kuin heinän teko nämä taistelut. Ui, siellä on kaksi noita. Olisi vähän nää jotenkin preemptive strikeaamaan. Se olisi kyllä hienoa. Kääntykää vähän johonkin muualle päin, niin voisin hyökätä toki kimppuun ne vähän selustasta. Ei oikein kääntyy eriksensä tänne päin. Mutta saa sitä kokeilla. Noitahan me ei saatu edes täkkeriin, kun niitä loppuu helat kesken. Ei kyllä ne hoksas. Ei auta. Käytetään lifeguardia sitten, jos Jos rupeaa näyttämään huonolta hapelta. Nyt rupeaa. Toi on hyvä kyllä ominaisuus toi, kun ajatellaan sitä, että taasko se vaihto sitä kohdetta. No joo, vaihtoipa hyvinkin. Siellä jo meillä meinaa niinku chainboardukset tippua pois kokonansa, kun se on varmaan, kun noi liikkuu niin älyttömän nopeasti ympäriinsä tuossa noi vihulaiset, niin
tapetaan ne 11 vihollinen pois. Ennen kuin tehdään yhtään mitään muuta. Lifeguardia vähän välillä peliin, että saadaan helavarantoja. Siinä menikin jo meidän kaikki ihanat chain-bonukset, niin pistetään pikkusen välillä undermainaten. Sitten taas paradoin tuota Relentless Assaultia tosiaan, kun Slash and Burnia, se on se. Se on se konsti. Vielä tulee yksi Parkstorm. Ei tunnu missään. Tässä ei kyllä varmaan ainakaan aikaikkuna osunut kohdallensa taaskaan. Joo, heti annetaan palautetta, että olit liian hidas. Minkäs teet? Olikos täällä muuten? Olihan täällä pallonen, ei kannata mitään nurkkaa jättää. Oi, Oxys Blade. Mikälainen ase se on? Ei kyllä varmaan me ei vaihdeta siitä huolimatta tuota Blazefire Saberia pois. Siinä olisi attackista saisi ATP Chargein. Very slightly recharges ATP Gauge every time an enemy is attacked. Joo, ei. Mieluummin tehdään niin, että tuota niin. Hei, Lightning! Call me late. Myydään pois nämä molemmat Kaibolk ja Axis Blade. No. No niin, seuraa luento sitten näistä Lesi-polttomerkeistä, että mitä niistä voi päätellä. Elikkä siitä pystyy päätellä, että kuinka kauan on tyypillä sitten Lesillä aikaa siihen, että muuttuu siksi zombimaiseksi siitiksi, niin ensin siihen polttomerkkiin rupeaa tulemaan lisää nuolia, ja sitten sinne keskelle aukeaa silmä, rävähtää auki. Ja sen jälkeen, kun se silmä on täysin auki, niin susta zombi tulee. Ja nyt sitten Fangi rupeaa tiirailemaan Lightningin rintavarustuksessa olevaa tuota polttomerkkiä, niin ei lähelläkään ole vielä siitiksi muuttuminen onneksi Lightningilla. Että tässä on pikkusen tällaista niin kuin toivon kipinää nyt annetaan monelta suunnalta. Tosiaankin se, että tuota niin on mahdollista parantua sitten fokuksen täyttämisen jälkeen sieltä kristallivankilasta tai kristalli unesta, miten sen nyt haluaa sanoa. Ja sitten tämä, että on vielä hetken aikaa siihen, että ennen kuin siitiksi muuttuu. Toki Fangi sanoo, että jos sulle tulee paljon hengistä stressiä, niin se voi yhtäkkiä pompsahtaa eteenpäin se polttomerkki. Ja Lightning on sitä mieltä, että joo, että hän niin kuin on nyt hyökkäämässä Sanctumin kimppuun, mutta hänellä ei varsinaisesti ole niin kuin nyt syytä taistella, kun Serahi on siellä kristallivankilassa, kristalliunessa. Niin Fangi ymmärtää, kun hän tosiaan Vanillen puolesta vaikka kuun taivaalta tiputtaisi, niin hän ymmärtää, että joo, että semmoisen ihmisen puolesta, josta sä välität, niin sä taistelet, että sä taistelet nyt Lightningin siihen asti, että tuota, niin toi Serahi sieltä kristallista herää. Ja tuota, niin sittenhän se on vielä mahdollista tämä siskojen välinen tuota, läheisyys sitten, kun neito sieltä kristallistansa herää. Mutta siellä ilmeisestikin tapahtuu nyt tällä hetkellä toi räjähdys, mikä tuota Hopin ja Snowin yhteenoton yhteydessä kävi, eli sieltä Snowi nappasi pojan kainaloonsa ja suojeli omalla kropallansa, kun he tipahtivat tuolta, en tiedä kuinka monen kerroksen korkeudelta tuolta sitten, onneksi siellä oli jonkinlaisia markiiseja ja muita tuollaisia hidastavia tekijöitä, ettei ihan suoraan asfalttiin tippuneet, mutta Hope on kuitenkin tiedotonna, ei ilmeisesti vielä henkeensä heittänyt lopullisesti. Lightningin sanoja lainatakseni, niin Snowy itse on liian itsepäinen kuollakseen, joten hän täällä
ilmeisestikin himppuriikkisen huonossa hapessa kuitenkin yrittää tätä sankaritekoa suorittaa. Tää muuten katsoa tuota, siellä Hopein tuota niin Lesi-merkissä, niin siellä taitaa olla nuoli. Yksi nuoli näyttää olevan, mutta se voi olla, että se on alkaa päälle kaikilla noissa polttomerkeissä on se nuoli, mutta sitten tuota, niin kun se etenee se merkki, niin sinne ilmeisesti tulee vähän lisää nuolia. Nyt sitten Snowy laskee 1+1 ja tuota, niin kun hän tietää, että tämä on tämä eräveitsi, mikä täällä Hopeilla oli mukanansa, että se on Lightningin synttärilahja silloin kohtalon päivänä numero 10, kun se oli, kun oli se Lightningin synttäripäivä, niin siellä on tuota, niin hän on saanut tämän Serahilta lahjaksi, niin näissä olosuhteissa niin se, että se on Hopeille annettu, niin se on aikamoinen, niin kuin, sanotaanko nyt näin, että tuo luottamuksen osoitus suorastaan. Mietin, että pitäisikö nyt tässä vaiheessa, ei varmaan vielä kannata noita tota, ajattelin, että ostetaan noita power wristbandeja nyt tuota Fangille, kun hänellä ei niitä ole. Kaupasta. Ja katsotaas mitä sitten mieltä tästä. Thunderia ainakin haluaa tuota Lightningin tarjoilla. Näköjään meillä on aika huonossa hapessa täällä. Parannetaas välillä. Tullaas mitä Double Trouble meille tekee. Pasifeksi. Ehkä me kuitenkin käytetään tuota niin Thunderia sitten täältä noin hienosti stakkerointiin ja kyllä ne varmaan noi keltaiset tyypit olisi kannattanut tappaa ensin. Noin ne tähdetkin heti kertoo, että ei mennyt putkeen oikein tämä taistelu. Tungsten Bangle lisää helaa, mutta ei mitään helaa haluta. Ei me mitään helaa haluta, mutta helaa me... Oho, en toi hoksannut edes meitä. On nyt se hoksas tietenkin. Tämä pitikin sattua. Taas toi Predatori tuolta hengiltä ensin. Ei, se oli kaksi kappaletta. Kaksi kappaletta niitä. Vielä vähän blitsiä. Boks! Ja nyt sitten näköjään toi Orioni tuosta sitten seuraavaksi pistetään päiviltä. Taas Undermineia vähän, niin saadaan sille slowvia ja sitten vähän tuota Chain-bonusta korkeammaksi. Ai jättä. Tosi ilkiä tuollainen sähköttäminen. Noni. Toi meni nyt vähän paremmin toi taistelu. Ihan jopa minuuttia nopeammin, mitä toi tuota ehdotti toi meidän kello. Pallonen, mutta täällä on vihollinen sopivasti. Iis! Hetken aikaa seisoi selkä meihin päin, mutta kääntyi kuin taikaiskusta sitten sen jälkeen. Pasifeksille vähän kosta kitusiin siihen väliin ja... Oh.
Goodbye. Noin hienosti. Black belt, okei. Okay. 2 black beltia. Tarvitaanko me 2 black beltia? En tiedä, pitäisikö sekin pistää vaan lihoiksi. Nimittäin täältä nyt päästään tallennuspisteelle, niin eiköhän me pistetä tosiaan täältä myydäs turha pois. Meillä on 1 Phoenix Downi ylimääräinen. Ja weaponsista tosiaan kylmä viiliesti nyt lähtee Gaebolk ja Axis Blade pois. Ne ei ollut sen verran tiukkoja tavaroita. Ja tosiaan katsotaan sitä black belttiä. Eikö meillä ollut jo 1 black beltti aikaisemmin? Ilmeisesti sitä ei sitten ollut. Pantiinko me se jommalle kummalle Vanillelle tai tuota Saassille? En mennä muistaa. No ehkä me ei sitä myydä kumminkaan. Komponentteja meillä on täällä kivasti näitä kredittichippejä. Niitä 500 ja incentive chippi. Siis tonttua niin. Kattokaa nyt mitä mahtavuutta. Saadaan nostettua täältä 2 tuota power wristbandia. Näin, ja sitten niiden parantamiseen ostetaan Creature Comfortsista. Sitten taas vaikka Sturdy Bonea. Kuinka paljon menee, jos ostetaan 80 kappaletta? Aika paljon menee. No, mutta katsotaan, kuinka paljon saadaan sitten nostettua noita tuota turbojetteja. 14 kappaletta. Kyllä niillä nyt pitäisi jo saada aika korkealle tasolle. Noin power wristbandit. Sturdy Bonea per EXP:n nosto. Noin. Ja sitten turbojetteja. Riittäisikö 5? Joo, sieltä saatiin tähtitasolle. Jää vielä sitten ylimääräisiäkin turbojetteja. Hyvä näin. Noin. XP-bonusta sieltä ja 5 kibaletta, niin BOOM! Sieltä Power Wristband tähtitasolle ja 2 kappaletta vielä kaiken lisäksi, niin tuota, pistetään tänne tuota minkälaiseksi saadaan? 277 saadaan. Joo, kyllä se on heti jo parempi kuin mitä tota Lightningilla, mutta pitäisikö tänne laittaa nyt sitten kuitenkin joku protekti tuota niin. Vai olisiko se tungsten bangle sitten, että olisi helaa vähän enemmän. Ja sitten laitettaisiin tänne nyt sitten Lightningille toi toinen power wristband. Se olisi kumminkin sitten, molemmat olisi kovin kovia iskiöitä. Kokeillaan sillä ja tuota niin. Mietitään sitten uudemman kerran noita, jos tuota niin ei tällä pärjätä. Siinä olisi meillä taas tuota niin. Behemoth-taistelu. Pistetään toi bombardieri tuosta nyt ensi pakettiin. Mietitään sitten tuota uudemman kerran tuota Behemothia. Undermainataan pikkuisen. Ui, eipäs undermainatakaan, parannetaan. Nyt voidaan undermainata sitten seuraavaksi vähän. Lifeguardia. Taas lässänpörniä. Aika kivasti noi hahmot nyt niinku eri puolilla tuota Behemothia, niin sitten kun se heilauttaa noita
noita tota sarviansa, niin se ei... Ei osua muuta kuin yhteen hahmoon onneksi kerrallaan. Sieltä se stakkerimittari taas tipahti. Valitettavasti. Ai, sillä on heisti päällä, kun se nousee tuohon kävelyasentoon. Sen takia se niin ilkeästi tekee sitä lämää, kun... Tääkö sut nyt pelastaa hängi sieltä kuoleman kielistä? Noin, hienosti sieltä. Selkähän puukotti lightningi sitten. Jättä, kun oli paljon aikaa annettu tähänkin mittelöhön sitten. Ja mittelöstä puheen ollen siirrytään tänne, missä tosiaan eteenpäin yrittävät tuota epätoivon vimmalla täällä. Tai oikeastaan voisi sanoa, että epätoivon vimmalla yrittää Snowvi ainoastaan, kun Hope on tuolla edelleenkin tuota tajuttomuuden kourissa. Yrittää edelleenkin tuonne Estheimin residenssiin päästä Hopin isukin luo. Ja varsinkin nyt, kun Snowy tietää, että tämä menehtynyt nainen Nora tuolla Hanging Edgellä, kun sanoi, että pitäisi saada hänet kotiin vietyä, ja tarkoitti nyt juurikin tätä Hope-poikaa ja syyllisyyttä naisen kuolemasta poteeniin, niin sitä suuremmalla syyllä hän haluaa sitten hänet isänsä luo tänne Palunpolumin asuntoalueelle sitten saattaa takaisin. Why did you save me? I was asked to keep you safe by Lightning and by Nora. Kyllä, sieltä saadaan tietää todellinen laita. What happened? It was my fault. Snowbit kantaa vastuunsa. I know that. Let me make things right. You told me before that you couldn't. And that words were useless and a lot of other things I shouldn't have said. Like I didn't know what to do. En tiedä sitten siinä vaiheessa, kun toi Hope heitteli noita erittäin kivuliaita kysymyksiään tuossa, kun he eivät vielä tienneet tästä yhteydestään, niin oliko Snowy koko ajan, potiko hän sitä syyllisyyttä siitä Noran menehtymisestä, mutta tässä hän nyt ainakin sitten selventää sitä, että hän ei edes niin kuin viittinyt tai ajatteli, että ei mitään syytä niin kuin anteeksi pyytää ennen kuin olisi jotakin konsteja, millä hän saisi korjattua tämän tilanteen, mutta eihän tätä niin varsinaisesti tietenkään, kun ei takaisin tätä saa, tätä menehtynyttä ihmistä, siinä ei anteeksi pyynnöt paljon auta, eikä sitä oikein pysty niin kuin lopullisesti korjaamaankaan. Ja sen takia Snowy nyt sitten antaa tuon takaisin tuon eräpuukon Hopeille, että Hopeilla olisi jatkuvasti mahdollisuus sitten tämä suorittaa loppuun sitten tämä velan maksu. You should be the one to carry it. I'll find a way to make things better. Vaikka hän toki lupaa tässä, että hän vielä löytää jonkinlaisen konstin, millä tämä homma, ei nyt korvata, mutta kuitenkin niin kuin saada paremmaksi. She's gone, Snow. You can take the blame, but it won't bring her back. Kyllä Hope on aikuistunut tässä seitsemän chapterin myötä. I knew it all along. I knew it, but they had to blame. Kyllähän sitä sanotaan täällä ihan meidänkin maailmassa sitä, että kuolema kasvattaa, mutta itse ainakin on niin huono luopumaan niin kuin sanotaan näin, että mistään tai kestään. Niin sitten jos joku tuonne rajan toiselle puolelle, ainakin lähipiiristä, jos siirtyy, niin se on vaikea sulattaa ja siitä ylipääseminen on hankalaa. Aivan niin kuin tuolla Snowvin
lessii polttomerkissä, niin olisi tuommoista pientä punaisuutta keskellä, aivan niin kuin sieltä se punainen silmä yrittäisi pungeta tuota esiin, mutta en tiedä. Kyllä varmasti näillä meidän jokaisella hahmolla niin se polttomerkki, niin se on vähän eri tasolla. Just let me catch my breath. Aina vaan Snowy esittää urheaa ja voimiensa tunnossa olevaa, vaikka on oikeasti aivan rauniona. Ja pahimpaan mahdolliseen paikkaan täällä tämmönen tämä sama tuota Ushumgal subjugaattori nyt sitten saapuu paikalle ja Snowy on pois pelistä. Mitä tekee Hope tällaisessa tilanteessa? Yksin asettuu räväkkärinä monsua vastaan. Tämä on tämmönen niin kuin Neon Genesis Evangelion wannabe tämä Ushmugal subjugaattori. Taas pari libraa tuosta. Noin, niin saadaan vähän enemmän tietää, että tosiaan Thunderille se on haavoittuvainen. Me ei tuossa edellisessä taistelussa aivan hirveästi sitä keritty etsiä sitä heikkoutta, mutta näin se vaan on. Ja tätä ei kauaa tarvitse onneksi katsella tätä yksin taistelua, kun paikalle saapuvat jo Fang ja tosiaan Lightning. Mutta tää on aika ärsyttävää, että sut heitetään tänne taisteluun kolmella hahmolla sillä lailla, että sä et pysty niin kuin yhtään tekemään säätöjä noihin sun paradigmoihin, niin mennään nyt ihmeessä tänne valikkoon sitten. Aluksikin se, että annetaan Hopeille vähän krystariumista lisää täältä mennäänkö synergistiä eteenpäin? Hetken matkaa. Ja jäikö meille jopa vielä jotakin? Medikki. No, Esunaan. Ei me sitä tarvita. Oliko Rävätserillä jotakin hienoa? Ei riittänyt pongot. No mitäs nämä emännät sitten täällä? Oliko sulla aksessoria? Me saatiin jo se sun aksessori. Kyllä näin se oli. Tältä sabotööristä mätsikkiä me ei sulle haluta. Sen sijaan me halutaan sulle strengthiä. Olisiko täällä? Ui, sieltä saadaan +8. +8 strengthiä. Saadaanko kommandostakin vielä strengthiä? Siellä olisi 3, mutta se kyllä maksaa aivan liikaa. Ei me haluta mätsikkiä. 450. 450. Ei sitä saa mitään enää kerättyä. Mutta Lightning, pääsetkö sinä kommandolevelillä? Siellä oli strengthiä tarjolla hetken päästä. Joo, mutta mätsikkiäkin olisi kiva saada, kun sä oot oikeastaan nyt Rävätser roolissa. Ei piisaa tuonne. Medikki sanoo, että... No sieltä saatiin sitä mätsikkiä. Noin. Ja sitten täällä oli equipment. Sulla on hienosti siellä Shaman's Mark ja Magician's Mark Hope. Se on hieno asia. Power wristband. Ajattelin, että pitäisikö toi Tungsten Bangle vaihtaa tuota Doctor's Codeen, niin saadaan sitten äkkiparannusta tehtyä vähän paremmilla potioneilla tässä taistelussa, niin sitten se Tungsten Bangle, niin pitäisikö se nyt sitten laittaa tänne Hopeille, mutta en tiedä kyllä. Mietitään sitä taistelun jälkeen. Paradigmat kuntoon. Elikkä siellä on meillä otetaan sulle Rävätseri tosta, niin saadaan 2 Relentless Assaultia. Ja sitten tähän kohtaan voitaisiin laittaa yksi tämmönen sabotööri Rävätser synergisti, että saadaan hienosti laitettua meille Protectit päälle ja sitten Slowvi tuolle viholaiselle.
Ja niin tehdään sitten sapotööri Ravatser, niin sillä saadaan sitten taas nostettua Voi olla, että tässä tällä taktiikalla voi olla, että tulee turpaankin, mutta pannaan tuohon vielä toi Ravatser synergist noin. Niin sitten voidaan tarvittaessa heittää tosiaan sitä potionia, jos näyttää huonolta, mutta että saataisiin pidettyä tämmönen kunnon niin kuin tykitys päällä jatkuvasti. Aloitetaan niin, että saadaan sabotoitua ja synergisoitua itsemme. Sen jälkeen sitten vaan Relentless Assaultia kylmän viileästi. Tai oikeastaan voitaisiin Ravatseria, koska toi sabotoori, tää on vähän niin kuin toi 3 Disaster, tämä Smart Bomb, koska toi sabotööri antaa sitä chain bonusta, niin saadaan nopeasti stakkeroitua tuo ja sen jälkeen sitten heitetään se ilmaan toi subjugaattori. Kuulostaa ainakin paperilla hyvältä suunnitelmalta. Katsotaan, mitä se käytännössä on. Niin, saadaan ainakin protekti meille itselle päälle, niin olisin siitä äärimmäisen tyytyväinen. Tuosta välillä potioni päälle. Sitten pommia peliin, niin saadaan ensimmäinen stackeri ehkä jossakin vaiheessa. Nyt sitten Relentless Assaultia vaan, niin lähtee lentohon koko tyyppi. Pitää muistaa sitten, että me ei todennäköisesti nyt kumminkaan tällä stakkerilla saada niin manan majoille vielä tätä subjugaattoria, niin se, että pitää se potioni muistaa heittää. Siinä vaiheessa, kun se tulee tuolta stackerista pois, koska se on erittäin vihainen siinä vaiheessa, kun se sieltä tulee. Tai nyt. Tuo Smart Bomb uudestaan, yritetään saada sen mahdollisimman nopeasti uudestaan toi stackeri päälle. Pousseni tässä välissä pikkuisen. Ui, huppi heitti henkensä. Sphinx down. Siinä on vielä. Tehkää se. Sieltä hyvä, saatiin stackeri. Äkkiä Relentless Assaultti. Oi, sinne ujutta. Siinä oli kyllä henki höllässä. Jos olisi saanut ton biimin iskettyä, niin siinä olisi... Oikeasti olisi henki mennyt tässä taistelussa, mutta hyvin siinä kävi sitten lopuksi kuitenkin. Heija. Shield Talisman ja Abominable Wing. No joo, sehän kuulostaa hienolta. Ushumgal subjugaattori. Saatu kahteen kertaan nyt nirattua. Ja Hope täten virallisesti Lightningille sanoo, että joo, että hän ei kanna Snowville. Tai kantaa varmaan hieman kaunaa, mutta hän on ymmärtänyt, että ei. Tappotoimista ei hyötyä ole. Hän on löytänyt uuden syyn jatkaakseen elämää. Don't forget about this one. Snowy siellä. Siellä sitten ottaa sitä lukua ja jälleen kerran sanotaan, että liian itsepäinen kuolemaan, kyllä se on. Se on tosiasia. Knowing you'll always be welcome. Kyllä se yksi Phoenix Downi aina kannattaa olla siellä. Kuitenkin siellä.
että jos tulee tommonen tilanne, että niin kuin tässä nyt niin Hope sen henkensä heitti tuossa kesken kaiken, niin se, että saa hänet takaisin elävien kirjoihin. Tässä pelissähän on aina mahdollista ottaa uudestaan toi taistelu, mutta kun me oltiin jo sen verran kauan tuossa könytty, niin ajattelin, että ei nyt enää tätä taistelua ainakaan uudestaan oteta. Nyt ollaan täällä Estheimin. No sieltä saatiin uusi Phoenix Down, niin sehän on aivan loistavaa. Ja nyt pitää itse asiassa ruveta miettimään myös noitten aksessorien perintöoikeutta, koska kohta päästään taas Vanillen ja Sässin kanssa eteenpäin elämässä. Hope. Mutta sitä ennen täällä Bartholomew Estheim näkee ensimmäistä kertaa poikansa tämän puhdistuksen alettua ja saa tietää, että vaimonsa Nora on sitten ollut tämmöinen sivullinen uhri täällä. Vai voiko sanoa, että sivullinen uhri, jos hän on avoimesti itse kapinahan osallistunut? No, sivullinen uhri siinä mielessä, että tosiaan kun se löydettiin se anima sieltä Pulse Vestigestä, niin, jos ei sitä olisi löytynyt, niin ei Norakaan olisi varmaan henkeänsä tarvinnut heittää, kun hän oli Hopen kanssa siellä ilotulitusfestivaalilla ihan vaan sattumalta siinä vaiheessa. Hopen kyyneleet ovat jo kuivuneet, hän ei jaksa enää äitinsä. If they find out you're sheltering with C, they'll... Äitinsä. You're my son. Kuolemasta nyt enää surra. Hän on energiaa käyttänyt siihen aivan tarpeeksi ilmeisestikin, tai on turtunut siihen jo tuskahan. Ja vaikka Hope on ollut sitä mieltä, että joo, että hänen isukkinsa ei hänestä aivan hirveästi välitä, niin nyt täällä sitten istuvat samalla sohvalla ja tosiaan Bartholomew ymmärtää sen, että tässä on nyt hänen poikansa, vaikka hän onkin Lesi. Että jotakin niin kuin tällaista inhimillisyyttä täällä kuitenkin vielä täällä kokuunissa on huomattavissa. Ja täällä nyt voisi katsella, jos haluaisi, niin näitä datalogeja ja pystyisi täältä katselemaan Estheimin perhekuvia, mutta ei sellaista kyllä jaksa ei suurin surminkaan tehdä. Mennään sen sijaan eteenpäin tässä elämässä. Now for an update on the situation in Palampolum. The Lisi continue their desperate flight. Elikkä and the military has now siellä telkkari lähetys kertoo. Aivan niin kuin ne olisi pyörtänyt sanojansa toi Sanctumi, että jossakin vaiheessa jo niin kuin luvattiin, että joo, että nyt ollaan saatu Lesiit kiinni, mutta nyt joutuu kuitenkin raportoimaan, että ei ole ihan vielä kaikkia saatu. Ja nyt on valitettavasti niin, että kun täällä Palumpolumin läpi on Lesiit kulkeneet, niin siellä on myös sitten kaukaisella 2500 henkilöä, jotka niin kuin on pistetty karanteeniin ihan vaan sen takia, että he ovat olleet niin kuin kosketuksissa tai tekemisissä, tai me ollaan kävelty vaan ohitte joidenkin ihmisten, niin he ovat sitten joutuneet karanteeniin sen takia sitten, kun Lesiit ovat täällä kuljeskelleet. Täällä Lightningi aivan täysin lankopoikaehdokkaan yksityisyydestä välittämättä, kun mies täällä ilman paitaa kekkuloi. Ilmeisesti muutama kylkiluu tuolta murskaksi mennyt. Niin. Hän sitten tulee tänne ilmeisestikin hieromaan sovintoa. Suomi on oman tämän arvonsa nyt vissiinkin osoittanut, ja ehkä sekin antaa pikkuisen sellaista toivoa, kun Fangi on kertonut tämän Lesiin kohtalon totuksista, justiin tämä, että miten sinne Seathiksi joudutaan, ja sitten se, että mitä sieltä kristalliunelta on lupa odottaa. Niin hän jopa anteeksi tässä pyytää aivan
epälightning-maista, mutta hän on tässä kohtalon myllerryksessä, niin hän on ilmeisestikin sitten saanut tämmöisiä henkisiä valmiuksia sitten vähän enemmän näyttää tunteitansa ja muutenkin avautua. Että kun sanotaan aina välillä tosiaan sitä, että Lightning on tämmöinen naispuolinen Cloud. Eli kun Cloud on vähän semmoinen mököttelijä. Ja ehkä voisi sanoa myös, että naispuolinen Squally. Tämä on aluksi vähän tämmöinen niin kuin sisäänpäin kääntynyt ja ei tunteitansa näytä, mutta sitten pikkuhiljaa rupeaa sitäkin harrastamaan. The blame is mine. I couldn't save her. Snowy kohtaa nyt myös Noran isän. If it wasn't for Snow, että hänen syytään on, että emäntä siirtyi rajan taakse. Mutta tässä nyt Bartholomew ja Hope molemmat ymmärtää sen, että Hope ei täällä kotona olisi, jos ei Snowy olisi hommansa hoitanut. Ja tosiaan tämä, että vaikka Snowy Noran värväsikin vapaaehtoiseksi, niin alun perin se, että jos tätä puhdistusta ei olisi ollut, niin ei olisi varmaan keneltäkään sitä henkeä lähtenyt. Eli se on kuitenkin loppuviimeen se sanktumi, joka siellä taustalla vaikuttaa. Ja nyt itse asiassa Hopin isä on ensimmäisiä, jotka tämän niin kuin asian myöntää, että oikeasti ne siit, niin ne ei ole mitään hirviöitä, vaan ne on ihan tällaisia tavallisia ihmisiä, joiden kanssa pystyy keskustella ja puhua, eikä heiltä mitään tartuntaa ole saanut, vaikka näin niin kuin tällaista propagandaa täällä levitetään tietysti täällä kokuunissa. Stop this. Take down the sanctum and save Cocoon. Eli tässä nyt Snowy on ollut päässyt samoille linjoille Lightningin kanssa siitä, että sanktumi on se pahis, Falseen vallan alla, että se pitää saada hoidettua pois päiviltä, mutta Cocooni kuitenkin pelastaa. Niin tässä on nyt sitten Bartholomew kertoo sen mitä muut ajattelevat, eli se, että jos ei ole hallitusta, joka pitää täällä yllä jöötä, niin täällä kansa rupeaa kapinoimaan. Ja varsinkin kun kansa ei tiedä paremmasta muuta kuin sen, että tosiaan pulsista kaikki tulevat asiat, niin ne on semmoisia, niitä vastaan pitää taistella kynsin ja hampain, niin siinä ei ole kyllä kauhean ruusuiset tulevaisuuden kuvat kuin se, että varsinkin kun jos se on Pulse Lesiit, jotka sen hallituksen sieltä kaataa, niin sehän vaan niin kuin enemmän tuo lisää bensaa liekkeihin. Että tässä on koko ajan on niin kuin enemmän tai vähemmän sitä lose-lose situationia tässä on, että kaikille olisi niin kuin tavallaan sitten parempi niin kuin se, että Lesiit vaan niin kuin lakkaisi olemasta ja täällä päiväjärjestys pystyisi jatkumaan niin, ettei kukaan enää saastuisi. Mutta eihän sen käy päinsä. Tässä on sen verran itsepäisiä tyyppejä, että he ei niin kuin halua uhrautua sitten niin kuin koko joukon puolesta, varsinkaan kun tämä tuntuu niin epäoikeudenmukaiselta tämä kohtalo, mitä täällä he ovat kokeneet. Että nyt kun Saikommi hyökkää tänne Estheimin residenssiin, niin väärä. Väärä oli toi valinta. Niin, Hope ja Snowy, niin nehän on suorastaan bondanneet tässä matkan varrella. Taas tuu tämmönen poussoni. Riittyykö me sitä poussoni edes heittää?
Niin näköjään aivan hirveästi keri. Hooppi on siellä aivan huonossa hapessa, mutta onneksi häntä ei näköjään nyt sitten jotenkaan kohteeksikaan ole otettu. Hyvä, hyvä. Sieltä lisää Crystoken pointseja ja Phoenix Downia. Ne on hyviä olemassa, kyllä. Tuolla olisi meillä näköjään sillä pallonen. On pallonen. Hyökätään täältä selustahan. Onko täällä pyssysankareita vai mitä sankareita täällä on? Noin taustalla vaikuttava pyssysankari täältä ensimmäisenä pois. On aina tiukempaa fyysistä lämää meinaa tehdä tuolta bombardien ja muut tämmöset. Että sä Hope oot, sä oot vähän heiveröinen. Mehän ollaan Fangin kanssa pistetty näitä pakettiin näitä aikaisemminkin näitä Saikomin joukkoja, niin Hope vaikka se sieltä henkensä heittää, niin se ei paljon paina. Niin kuin se toi Fang ei olisi sitä kumminkaan käyttänyt sitä Potionia tuossa, vaikka valittiin sen tuossa vähän aikaa sitten tuossa edellisessä taistelussa. Tympiää. Niin heti meni huonoksi, kun yksi hahmo heitti henkeensä tuossa välissä, niin Ethersol, no kyllä kelepaa. Miksi me ei saada tuota? Vai pitääkö nämä muka täältä nirhata nyt ensin? Eihän ne on mailla eikä hala meillä. No, nirhataan nyt sitten. Kyllä se minulle käy! On niin helppojakin. Bombardier ainoa uhka, mutta hänkin täältä nopeasti menehtyy saamiinsa vammoihin. Meillä kaksi räväitseriä pistää chain-bonuksia menemään stackeriin ja sinne löntää. Sitten kaksi rouvaa laittaa kuriin ja nuhteeseen. Incentive chipi sieltä saadaan vielä lisää rahanaa. Täällä ilmeisestikin tuota loputtomasti noita spavnaantuu noita Psycomin joukkoja, että jos haluaa päästä niin kuin kivasti tuota kerätä tuota Crystoken pointseja vielä, kun tässä ei oo aivan vielä tuota niin olla tätä Crystariumia saatu loppuun asti vedettyä, niin täältäkin pystyisi taas. Mikä siellä on? Esuna olisi saatavilla ja sitten HP:tä, mätsikkiä. Strengthiä, pitäisikö vai kommandoa, kun me vedetään nyt loppuun. Sieltä strengthiä plus 3, mutta se on huomattavasti kalliimpaa. Räväitseri on menty loppuun asti. Eiköhän oteta näitä medikin halvempia tota pallosia täältä nyt näillä vähäisillä Crystoken pointseilla. Mietkö sä saboteuria eteenpäin? Et mene. Sentinelli on kivempi. Sieltä saa paljon hilaa. Veikki on vähän turha, mutta otetaan nyt sekin. Ja Hope sinulle sitten. Oliko se medikkiä nyt menossa eteenpäin? Vai oliko se synergisti, mitä sä olit menossa eteenpäin? Eikö sä olit menossa sen loppuun asti? Niinhän se olikin. Noin, ja oikeastaan tähän me voitaisiinkin lopettaa sitten, ennen kuin tuota sitten, pitäisikö meidän täältä vielä yksi paradigma-vaihto täältä tehdä, tuota seuraavaa tulevaa taistelua ajatellen. Otetaan, vaihdetaan Comcom Rav, ja sitten pitäisikö tuota Relentless Assault on aina kiva, mutta tuota niin laitetaan tähän väliin semmonen tota
Sent Medic. Ajattelin, että seuraavan taisteluhun, niin se on niin nihkeä kyllä, että laitetaan siihen fortisoli päälle, eli toi, että saadaan heisti ja attacki ja loitsut paremmalle tolalle. Mutta käydään tämä taistelu sitten seuraavalla kerralla vasta. Kiitos seuraamisesta. Tässä olikin paljon paljastavia juttuja tässä tämänkertaisessa Final Fantasy 13 Let's Play, eli pelataan sarjassa ei muuta kuin ensi kertaan, ja se on moi.